Korsoretket sijaitsee Jämijärvellä. Tehdään tässä Ikaalisten Jämijärven rajalla periaatteessa molempien maakuntien alueella. Ja tehdään pääasiassa ruokamatkailua keskittyen nimenomaan tähän lähiruokaan. Mutta sitten lisäksi meillä on erilaisia luontoon tukeutuvia aktiviteetteja, kuten melontaa, opastettuja patikointia ja tosi laaja yhteistyö näiden muiden alueen toimijoiden kanssa. Geopark on yksi Unescon 3 aluestatuksesta maailmanperintöalueen ja biosfäärialueen rinnalla. Ja meillä se alueen arvo perustuu siihen geologiseen perintöön ja se täytyy olla kansainvälisesti merkittävää. Toisin sanoen niin tämmöisen kansainvälisesti merkittävien geologisten kohteiden yhteisbrändi, jossa siis on sen geologian lisäksi on luonto, kulttuuri, ihmisen toiminta, paikalliset ihmiset on tosi tärkeitä ja sitä geologista perintöä meidän on tarkoitus nostaa esiin, tehdä siitä ymmärrettävää ja tehdä se näkyväksi. Eli tämän hankkeen puitteissa meillä on käynyt kansainvälisiä vieraita ja muutenhan meillä tämä meidän kansainvälinen toiminta keskittyy pääasiassa meidän yritysasiakkaiden kansainvälisiin vieraisiin. Näitä geoparkkeja on ympäri maailmaa tällä hetkellä 177 46 eri maassa. Ja Suomessa meillä on tällä hetkellä 4, jotka on saanut sen statuksen. Eli meillä on aika laaja verkosto ja meiltä edellytetään myöskin sitä yhteistyötä eri maiden geoparkkien kanssa. Me opitaan koko ajan sieltä, me tuodaan sieltä ajatuksia ja kehittämismalleja tänne meille. Ja samalla sitten tuodaan tätä meidän aluetta esiin siellä. No, meillä oli hankkeessa niin yrityksiä mukana 20-30 koko sen 2 vuoden aikana. Tehtiin opintomatkoja, korona osan söi, mutta osa pystyttiin toteuttamaan sekä kotimaahan Saimaan geoparkkiin ja sitten myöskin Italiaan ja sitten me oltiin Ruotsissa. Näiden opintomatkojen ansiosta täällä alueella, geoparkin alueella, täällä Lauhonvuori-Hämeenkangas geoparkin alueella sekä näiden liidereiden alueella. Yrittäjien yhteistyö on ihan selkeästi niin kuin omaehtoisesti lähtenyt liikenteeseen ja se on myöskin jatkunut. Mun silmissä ehkä alueelle se isoin merkitys näillä hankkeilla ja erityisesti tällä hankkeella on se, että se antaa sellaista potkua lähteä kehittämään tiettyjä toimintoja eteenpäin. Ja juuri esimerkiksi mekin ollaan tuossa geoparkissa vahvasti mukana, niin sitten myöskin, että se ruoka nousee sieltä enemmän esille. Ja varsinkin meidän kaltaiselle toimijalle, jolle 75% liikevaihdosta tulee nimenomaan ruokamatkailun kautta. Tämä geopark-alue on entuudestaan aika tuntematon ylipäätään Suomessa, saati sitten kansainvälisesti, niin tämähän tuo sitten tietenkin näkyvyyttä paljon tälle alueelle. Ja sitten nämä parantuneet palvelut tuo semmoista vetovoimaa niin alueen omille asukkaille kuin sitten matkailijoillekin. Sitten yritykset on lähtenyt kehittämään tämän geoparkin sateenvarjon alla erilaisia tuotteita ja palveluja. Ja yhteistyö alueen sisällä on tosi paljon lisääntynyt, ei pelkästään yritysten kesken, mutta myös kuntien kesken ja muiden toimijoiden kesken. Tervetuloa tänne Venesjärvelle, Kankaan päähän, Satakuntaan, ja täällä ollaan myöskin geoparkin alueella, eli Venesjärvi ja Kankaanpäästä ja Sinahmi kuuluu myös geoparkkikohteisiin. Ja me ollaan täällä meidän viinitilalla Mekkalassa. Ja Mekkalassa valmistetaan kotimaisia viinejä, siidereitä ja monia muita tuotteita, kuten omppumehua ja sitten tällaista alkoholitonta kuohuvaa valkeaa neitoa. Ja meillä on tässä tehdas ihan sitten tuossa nurkan takana ja tässä näkyy sitten meidän kirsikkatarha. Viljelemme täällä myös omenaa, eli meillä on noin 1000 puuta kasvamassa. 730 puuta omenaa ja sitten 260 puuta kirsikkaa. Ja muita lähiraaka-aineita käytetään tuosta naapurikylästä Veneskostelta, niin mustaherukan lehteen ja raparperia. Geofood on pohjoismaisten geoparkkien rakentama tämmöinen yhteinen lähiruokabrändi. Ja sille on laadittu tiukat kriteerit kuitenkin, että mitkä pitää täyttyä, jotta sitä brändiä voidaan käyttää. Ja sitä voi käyttää vain sellaiset geoparkit, jotka on saanut sen Unescon statuksen ja sitten ne yritykset, jotka siellä geoparkin alueella toimii. Ja meillä on tehty siis sellainen sääntö, että kaikki yritykset, jotka meidän geoparkin rajauksen sisällä on, ne saa käyttää sitä, tai ne luokitellaan geofoodiksi. Se ruoka, joka on tuotettu siellä alueen sisällä, niin on geofoodia. Mutta myöskin sitten on tällainen puskurivyöhyke,
Eli kaikki meidän naapurikunnat sisältyy siihen, eli siellä tuotettu ruoka niin on geofoodia. No, me odotetaan paljon tältä geofood-hankkeelta ihan sitä, että suomalaiset viinit saadaan enemmän vielä tunnetuksi ja niitä halutaan tulla lisää vielä maisteleen, että minkämoisia aarteita meillä täällä meidän Suomen maaperässä kasvaa ja millaisia tuotteita niistä pystytään tekemään ja jalostamaan. Mehän pystytään ammentamaan Suomen luonnosta aivan valtava määrä kaikkea potentiaalia. Eli lähiruoka- ja maaseutumatkailu, Leader Suupohjan ja Leader Aktiivinen Pohjois-Satakunnan alueella. Se tavoitteena oli nostaa näiden alueen ruoka- ja matkailuyritysten yrittäjien ammattitaitoa ja luoda puitteet yhteistyölle sekä kansallisesti että kansainvälisesti. Tämä hanke on minun mielestäni tosi hyvä esimerkki eurooppalaisesta yhteistyöstä, alueellisesta yhteistyöstä täällä Suomessa ja sitten myös yhteistyöstä paikallisten yrittäjien kesken. Ja tämmöinen sitova liima tässä hankkeessa on ollut meidän alueen Geopark-toiminta.